7. Brecciadola 8. Tällaisia kavereita siellä kymppisakissa tällä hetkellä karsinassa pyörii. Kun Peter Prevsov tulossa ja slovenialainen hyppäsi tosiaan harjoituksessa pisimmän hypyn 213 metriä ja on mahtavassa kunnossa. Hyvä kun ei tasaiselle tule Prevs tässä karsinnassa jo. Onpa noussut hirveään kuntoon tämä slovenialaismies tässä ihan kuin varkain. Alkukausi vähän tasaista taapertamista. Nyt huikealla itseluottamuksen tasolla hän hyppää jo tässä karsinnassa 221,5 metrisen. Onko tässä nyt sitten se mies, joka sen Harri oli mäkiennätyksen vielä tämän viikonlopun nimissä häneltä riistää? Lähelle tullaan. Harri oli mäkiennätys tässä mäessä on huikea 225,5 metriä, mutta olihan tämäkin jo jotain. Kyseessä on vasta karsinta. 221,5 metriä.